pelaamaan. Ei se ole niin siellä. Ei se ole monipöydällä jollain. Ratchaa! Otetaan takas tää helpottaa mua tunnisteta mun identiteetti. Anonyymi. Anonyymi Pirkka-Pekka Peteli. Mulla on kunnon naarmut tässä linssissä. Pirkka-Pekka Peteli. Anonyymi. Missä mun tyyny? Essi Simonen. Onko se ollut kamera? Edes anonyymi Essi Ei Simonen. ollutkaan naarmu, oli vaan paskaa. No, mulla on täällä kaikki nää lommot ja tälleen linssi ei oo osunut, mut lommoi kyllä löytyy. Mistä se on tällainen kohta? Ei saa satuttaa, kuka läks? Sänky hei. Krokotiili. Se pitää laittaa kun... Tossa on toi valkoinen. Krokotiili, rokki vaan sai sukat jaloissamme pyörimään. Hei mä tiedän mitä laitan. Missä mun se linssi juttu menee? Tuskin mä näen. Missä päin on linssi suojuu? Aiks sä siellä?